Ja vitonen tuli siitä kepeältä rytmin muutoksesta. Ja nyt perun karvaton koira, keskikokoinen perun karvaton koira Meeko, Kristiina Jokimies, Itä-Helsingin akelit ja harrastajat. Taistellaan, taistellaan. Löytyihän se kontaktipaikka. Se oli koirakeilaus parhain. Ja Lehmä Noutikaisen vielä videoon. Nyt se naurettiin ja kyljetti sitä videoa. No niin, iloinen koulu. Sieltä 48 ja 28. Eli